Mä olen muokannut tässä videossa tekstistä äänigeneraattorilla äänen. USB-portti saattaa kesken työskentelyn siirtyä virransäästötilaan. Sain yhden hyvän neuvon, mikä pitää portin aktiivisena. Avataan monitoroinnista ryhmän monitorointi. Se toimii hyvin, mutta innostuin tutkimaan toistakin vaihtoehtoa. Windowsin asetuksista löytyi USB-portin määrittelyt ja netistä löytyy myös lyhyt ohje. Laitehallintaa pääsee myös ohjeen lisäksi hiiren oikealla painikkeella. Avaa sitten USB-ohjaimet, kaksoisklikkaa ohjaan auki ja poista valintakohdasta, salli tietokoneen säästää ja niin edelleen. Hyväksy toimenpiteet ja poistu laitevalinnoista. Seuraavassa lyhyt seuranta, miten tämä vaihtoehto toimii. Portti menee pienin väliajoin päälle ja pois. Heti kun ETS:llä tehdään esimerkiksi lataustoimenpiteitä, portti aktivoituu ja pysyy käytössä toimenpiteen ajan. USB-portti palaa sen jälkeen sykliseen toimintaan eli valmiustilaansa. Tässähän tämä kokeile. Se on moro.